harkitsin siinä, että käydä Ranea moikkaa. Siellä oli se iskelmä kesäfestivaali vai mikä herra. Ylipäänsä yllätä vähän heikko jaksa mennä. Meni huono kelikin ja tuli ulkoilmassa. Lähtökutupia just sataa. En rupia Raneen näkemisestä maksamaan. Pääsin koen muuten iskeen. Oho, siellä syttyy joku palaamaan. Jumalauta. Olisiko se sitten torppi numero 3? Saattaapi olla. Katsotaan mitä tapahtuu. Otan tältä puolelta niin. Otatko sä kuvaavaa videota samalla? Ota varalta videota niin tulee. Ota varalta videota. Joo. Odotukset on kova. Ei pysty lentää, kun tulee saatana savukone. Mahuthan sä tohon väliin. On muuten aika pitkä lentoaika tuossa lokossa. No sillä just loppuukin bensa, niin. Eikä varmasti loppu. Se on huijaa. Nyt kysytään. Pystytkö sä demonstroimaan, miten se viimeksi tapahtui? Sitten tälleen tapasin leijuttelustahan se meni. niin. Hei! No niin, nyt. No mä lopetin jo kuvaamisen. En mä kuvaa enää. Niin kuin tuossa Sami just sanoi, niin sekään ei kuvaa enää. Onko se GPS tai miten se pysyy noin paikallaan? Joo, tuo on nyt joku Atti-muode vai mikä se on? Lähteekö flippi? Onko hituusen vähän niinku rauhoittanut tätä lentoa? Aivan. Tuliko vähän torppikammo vai? Eikä nyt kahdesta vielä. Eikä. Perkele, mulla on toi peräroottari on vähän vinossa. Ei se haittaa. Lähteekö flippi? Ei oo paljon. Menee paremmin takaperiksi, se on vähän vinossa. Kuulemma. On kyllä tosi hyvin säädössä. Kokeilepa miten lähtis flippi. No niin, nyt on areena sun koko kenttä käytössä. Leveys 60 metriä, pituus 300 metriä. No niin, mä pistin kameran pois. Onko se hereillä se pilotti? Onko se nukahtaa? Teo! Joo. Otatko kaffia? Voisin ottaa kaffia. Ja tässä mankka siihen, niin voit sä mennä vessassa käymään. Mikä, haluatko säkin kokeilla? Kaveri muuten katsoo kiikareilla tuolta vanhempi herättää. Katsoo kiikareilla mistä lentoa. Joo. Ja se on taas täällä. Nyt se selaa jotain lintukirjaa. Heiluuko tikut? Aika vakaasti on kyllä. Pitäisikö se katsoa sitten nopennettuna vai hidastettuna?
Pikkuja heilua. Meiskö lähteä pitspumppia? Johan Kontta. Joo. Joo. Toinen perä tuolla samalla apulla. Joo. Säilykö se ihan ehjänä? Tosi tylsää tommonen.